Niin, nyt tehdään lihapulla kastike. Otetaan just ruskisti lihapullat ja sipulin. Vielä vähän se. Tullaan kahdessa osassa sitten teille. Ensin kastike. Teko. Tuohon tullu sitten tämä. Se kohta pulli. Tullu sitten erinäinen video teille katsottavaksi. No vasta ihan tällaisia kelppoja kotiruokia teille aina. Ottakaa vähän hetki. Joo. Ennen hätää mahassa se kanssa, niin pitää vähän lisää vettä kyllä saada. Joo, tähän tullut enää vaan. Tuskohan vähän jauhoa lisätä. Ei tarvi. Pitää harjoitella näitä kastikkeiden tekoja. Halpoja ja yksinkertaisia ruokia tehdä teille katsottavaksi. Elikkä tässä tuli lihapulla kastike. Tämä. Tuohon vähän margariini, mutta tuohon mä lisään suolan. Näin.